tota, niin eipä mulla ole tässä mitta sen kummasta kertomista kuin tota, että se esimerkiksi tuolla tavalla, mutta nyt tämä tässä pikkusen olla tummempi tuota. Sen kasvoja seuraa tämä kamera koko ajan. Ja liikkuuko se tuo kamera? Ei se kamera liiku tietenkin, mutta tuo, niin. Se tuo... Hölpäti pölpäti. No niin, testi. Video tehdään tässä, tota, niin... No nyt se on ihan ok. Tota, onko kaikki ok? No niin. Taimaan markkinoilla. No yksinä ei ole mitään muuta tekemistä, niin mä kävin tota, sellainen markkinoille ja sitten aloin kyselemään, että onko täällä Oulujärven muikkua. Ja sä voit tuoda tausta, jos haluaa, niin vaihtaa eri värisen. No ei, mun pitää ottaa repullinen tavaraa tänne nyt ja tulla sitä tekemään videoita. Minähän tein semmoisen videon tuolta Taimaassa, kun mä etin tuota Oulujärven muikkuja. Joo, kyllähän tää on nyt vähän perseestä nämä hommelit täällä Suomessa, että tota, niin, kyllä tähän pitää saada ruotuun. Hyvin menee herrat, nauraa. Kohtahan sieltä hönkkii sieltä Turkista ja sieltä niitä porukkaa tänne tuota, käsiojossa, että Taimaan markkinoilta. Onko se murtoperä tosi, kun se on tullut saman jutun, että... No mielenkiintoinen, kun ne tulee sieltä, mutta kaikilla on akkupora, kun ne tulemaan Matita matkassa ja justeri, että hommiin ne on tulossa siellä. Mihin? No siihen nyt esimerkiksi. 2530 äijä. Niillä se hätä on. Mä menin kato, vaan se tuon taustan valossa. Sä erotut tuosta niin. Sitten mä tein sun surfivideon kanssa. Ihan raivana porukat kävi dikkailemassa. Ei siinä, nyt kun niitä kuvia näytetään näin, niin ei siinä paljon ole hädänalaisia lapsia, eikä perheitä, eikä naisia. Kun on kaikki semmoisia 30-vuotiaita äijiä. Video tullaan tekemään tässä jahkakunnes ja sillä tavalla. Semmonen.